Moi! Moi! Ja tervetuloa takaisin Minecraftin pariin! Viimeksi saatiin toi Netheri-portaali tehtyä tonne. Ja nyt olisi sitten tarkoituksena, että tuolla näkyy toi kaakaopuu. Niin mennään sinne saarelle, haetaan se puu, pistetään sen palasiksi. Ja sitten kokeillaan samalla, että jos tehdään, ottaan dörttiä mukaan. Mä en nyt sitä viitti ottaa, että mä en mitenkään sitä feilaa. Kokeillaan, että jos saadaan noita eläimiä syntymään sinne, jos saatais, se olisi ihan jees. Eli sehän tarvii tuommoista nurmikkoaluetta. Mä en tiedä, tuossa on jonkun verran, että pitää levittää sitä vähäsen siitä. Mut katsotaan, mennään sinne paikan päälle nyt. Eli pieni hetki tässä menee, kun pistetään tää silta tänne. Ja tosiaan joo, se oli tullut uusi päivitys, se 1.11. Käytiin tossa justiin Miffelin kanssa katsomassa, niin siihen oli tullut aika paljon kaikkea. Laamaa oli tullut ja oliko se alpakkaa, laama ja alpakka, vai onko se sama muuli, asia? Muuli. Muuli ja toi laama. Niin, muuli ja laama. Ja sit siihen oli tullut pari erilaista blokkia uutta. Ja sitten oli tullut semmonen arkku, mikä on niin kuin toi, kun sitä siipeä elytraa mennään hakemaan, niin siellä on niitä, jotka ampuu sieltä välistä, se semmoinen hieno. Niin siitä oli tullut, että pystyy oma arkun pistää siihen ja sitten sen pystyy hajottamaan. Ja silti ne tavarat pysyy siellä sisällä. Ja siis en ole itse kokeillut, mutta katsoin vaan videon siitä ihan mielenkiinnosta. Ja sitten siinä on pari uutta moppiakin tullut, eli aika paljon on tullut uutta, niin täytyy varmaan tuo yksin peli jatkaa tuossa sitten jossain vaiheessa. Ja sitten siinä oli tullut semmoinen niin kuin mikä uusi talo, puutalo, semmonen, mikä se nyt oli, mä en muista mikä se oikea nimi oli siinä, mutta semmonen uusi paikka ja siellä justiin nämä viholliset ja siellä saa sillä yhdeltä, niin kuin joka taikoo, niin sitten semmoisen toteeminkin, tai näin mä käsitin, että siellä oli vaan tavallaan pikkupossi, niin semmoisen toteemi, että jos sä hyppäät alhaalta, että se olisi varma kuolema ja sulla on offhandissa se toteemi, niin sit se pelastaa sut. Ja mitähän muuta? Aika muuta paljon. Oli. Että aika paljon oli kuitenkin iso päivitys tullut silti. Että aika paljon. Zombiheppoa ja semmosia vihreitä. Niin. Että aika paljon niin oli lisätty siihen kuitenkin tää Minecraft. Tää ei oo ihan kauheasti tossa. Aikojen saatossa 1.10 oli iso päivitys. Että siihen tuli uusia juttuja. Ja nyt sitten taas tuli sitten vähän lisää noita uusia juttuja, niin sehän on kyllä hyvä, että ne päivittää sitä, että pysyy pelaajakunta sitten mielenkiinto vielä yllä ihmisillä. Ja onneksi sitten on näitä skyblockeja, mitä täälläkin nyt sitten pelaillaan, se on vähän erilaista. Ja pitäisi vielä niitä nettipelejä käydä kokeilemassa, mutta ne on niitä nyt ei sitten ihan vielä viitti. Eli Skywarsia, mitä niitä nyt olikaan näitä, niin jossain vaiheessa sitten ne ehkä tulee, mutta ei nyt ihan vielä. Että Skyblockissa kuitenkin menee aika paljon aikaa, nyt saadaan tehtyä noita niin kuin tehtäviä, kun me ei kuitenkaan niitä ihan kauhean paljon ole vielä tehty. Ja nyt oikeastaan voitaisiin näissä jaksoissa nyt tehdä toi, että mennään nämä kaikki saaret läpitte. Eihän siellä muuten, onko sulla tuikkuja? Ei. Mä jätin ne silloin. Meidän aurinkohan laskemassa ja kuu on nousemassa, niin mietin vaan, että käynkö hakemaan? Joo, voisit sä käydä hakemaan, niin saa pistetään tolleen. Ja dörttihän on semmonen, että se ei sit tipu. Mut pistetään vähän, laajennetaan, että saadaan tosta puusta. Mä en tiedä, lentääkö, että saadaan sitten se jyvä sieltä. Päästään tälläkin jo joku tehtävä tällä kuitenkin tällä kaakaopuulla. Tai eikö tämä kaakaopuu ole? Joo. Niin, saadaan kaikki mahdollinen talteen ja tänne voitaisiin sitten tosiaan kokeilla se eläinjuttu tehdä. Mä en muista, että oliko siinä joku, että kuin leveellä se pitää olla. Mut katsotaan. Tänne kun muutenkin päästiin tänne saarelle, niin on. Eiks noi? Eli tosta saadaan kaakaota.
Mut pystyykö noilla kaakaoilla kasvattaa tämän puun? Ei. Ei niillä. Niistä pitää kans tulla se verso sieltä. Okei. No, sit toivotaan, että verso tulee. Mm. Mennään vähän korkeammalle. Tuikut, mikäs tuolta? 30 riittääkö? Joo, kunhan muutaman saa, niin sekin riittää. Noin, nyt saatiin puu. Toivotaan, että hei, onko se kaakaopuun tai... Joo, hyvä. Saatiin talteen. Päästään sekin viemään sitten tonne meidän... Meidän voisi muuten tehdä puufarmi johonkin tonne vaikka alakertaan tai johonkin. Niin, niin tota... Ja pitäis muutenkin tuo saarta vähän levittää meidän, mikä tuossa on, että saadaan sinne kuitenkin on tavaraa tulossa, että näitä puita. Mä en tiedä, mikähän tällä kaakaopuulla on niin kuin oikea tarkoitus tässä. Kun noita aika vähän videoitakin. Mä en muista Tää on aika uusi kuitenkin, ihan tässä on vähän kesällä tai kesän jälkeen vissiin tää on tehty tai muutet. Oho, pahoittelut tuon puhelinsäädön päällä. Niin tota... Tää mappi, ja tää ei siis oo, niinku se on vaan joku fanin tekemä vissiinkin. Elikkä se ei oo mitenkään niinku... Et sitä on vaan laajennettu, tai tehty joku, joka tykkää Skyblogista. Tää on jotenkin paljon vihreämpää tää ruoho. Aidan toisella puolella aita on vihreä. Joo! Ruoho vihreämpää. Kyllä. Niin joo, mut tota... Mitäs me... Mietin, että mitäs mä saan tosta nää talteen. Älä sit vaan tipu. En. Et? En. Meinaa, että saadaan se yläkerta, niin saadaan nää kaikki dörtit sinne. Mulla on shifti puheessa. Niin tonne ylhäälle sitten kuitenkin, kun siellä on sitä nurmikkoa, niin eläimet ei spawnaa muuta kuin nurmikolle. Eli jos siinä on normaali dörtti, niin se ei toimi. Yksi kana siellä oli siellä. Mut se oli varmaan tullut sen zombin kanssa. Joo, se oli varmaan ton droppi, oli tullut yksi kana, mut siitäkään ei saatu munaa. Niin oli tullut sen, kun niitähän on zombit, jotka ratsastaa mini-zombit tai pikku-zombit niillä kanoilla, niin semmoiselta oli tullut. Noin, pistetään vähän. Noin. Tätä tosiaan sitten, jos on korkea paikka kammo, niin ei kannata tätä Skyblockia kauheasti pelailla. Niin just. Miten paljonkohan tää tarvii? Joo. Tota niin kun... Mut niille pitää tehdä aita. Joo, niin tarvii. Mietin vaan, että paljonkohan tää tarvii sitten tota... Missäs täällä oli? Apua. Dörttiä. Nyt tulee pikkurilli kipeäksi. Ja mä en tiedä, tehdäänkö me täältä asti. Kun periaatteessa pitäisi toimia tuolla meilläkin. Kun tota se... Ihan pieni hetki, mä googletan nopeasti, että kuinka iso toi pitää olla, että ne eläimet syntyy. Niin pistetään tästä kohtaa poikki. No niin, jatketaan nyt tässä. Siellä ei suoraan mitään ollut missään, että paljon se tarvii blokkia, mutta se on ainoastaan, että se tarvii luujauheella pistetään tälle, että siitä tulee ruohoa, niin tänne ne pitäisi syntyä. Ja sitten kun mennään vähän kauemmas Miffelin kanssa, aitoja mennyt ei vielä pistetä tää vasta testiä, niin katsotaan syntyykö noi mobit sinne. Mä en muista paljon, siinä on joku 24 jotain sopisi sekin, että... Kui kaukana niin, pitää olla. No, tämähän on vaikka kuinka kaukana. Joo. Kun eikö toi ollut 24 toi monsterijuttu? Joo. On, niinku, kyllä tämä pitäisi olla jo tarpeeksi kaukana. 4 kertaa pitemmin. Mä en tiedä, normaali Skyblogissa oli se ongelma, että siihen ei tota... Mitä sä teet? Mä näen täältä paremmin. Ei tota ollut niin kuin sitä, että ne eläimet jotenkin oli, että ne ei silti sinne spawnannut, niin sitä ei pystynyt silloin tekemään.
kun mä itse kokeilin, mutta mä en tiedä, toivotaan, että tässä se pitäisi toimia kai. Mä lähden tonne takaa. Joo, mä no, mutta niin, ne kuitenkin spawnaa sinne, kun sinne voi kestää, niin ei jäädä sitä katselemaan. Eli katsotaan, jos se ensi jaksoon mennessä sitten olisi sinne spawnannut. Niin nyt kuitenkin haettiin ne kaakaosiemenet sieltä, ja, tai kaakaot ja sitten tuon puun noi versot. Eli pystytään sitten kasvattamaan tonne, niin kotona sitten, ja me ajateltiin tuossa Miffelin kanssa, että me myös tehdään se, että pistetään toi puufarmi paikka johonkin ylemmäs. Mä en tiedä, tästä voisi, tuossa jo menee tolleen, niin joo. Tehdä joku trappuset vähän ylemmäs ja sinne tehdä puufarmi. Niin siirretään, että ne ei ole tässä tiellä, niin saadaan sitten tähän jotain muuta. Joo. Niin. No, mutta saatiin kuitenkin toi, pistetään tänne, mä itse asiassa toi jo turvaan, katoin sitä ohjetta. Tein tohon laatikon ja vein, niin otetaan täältä kaakaopuu ja laitetaan se vaikka, kun ne on lähekkäin ollut, niin tohon kasvamaan. Noin, ja se vissiin pitäisi kasvaa ihan normaalisti, eikä se mitään erilaista tarvitse vettä tai mitään. Ja laitetaan tohon toinen. Noin, niin ne on siinä kasvamassa ja sinne saatiin toi ja katsotaan, toivotaan, että sinne ne eläimet syntyy sitten. Niin. Joo, eikä siis, lopetetaan tämä jakso tähän, niin kiitos kun katsoitte, muistakaa pistää peukkuu, jos tykkäsitte, ja pistää kommentteja tonne, jos jotain ehdotuksia, ja muistakaa käydä katsoa Siskon tytön kanava, Janna V. Lokkaa, pistetään tonne lopetus, mikä se nyt onkaan nimeltä siihen, kuitenkin, miten on ennenkin näkynyt, sinne se, niin joo, ei muuta. Mun nimi on Mussu ja tässä mun vieressä on Miffeli. Ja tää on Minecraft Survival Skyblock ja me nähdään ensi jakson parissa, se on sijasti. Moi! Moikka!